Eipä hei, täällä taas ollaan kännykän kanssa kuvailemassa yhdellä. Hän oikeastaan aamusta, koska kello on 6. Mutta nyt tämä eka kerta haaste, joka nyt jonka julkaisin nyt hieman veni, koska mä halusin nukkua viime yönä kunnolla. Ja sen takia mä oon valtunut tästä nyt. Mutta aloitetaan. Eli ensimmäinen sana, se on ollut, mun pitikin pitää äänellä, niin se on ollut ilmeisesti, kuten armoilla isoveljellä, niin nam. Eli aika olla ruokapohjainen. Ensimmäinen paras kaveri oli ennen Eskaria, Tarhassa Taru varmaankin. Ja niin, jos Taru nyt katsoo tätä jonkin kumman kautta, niin moikka moi vaan! Ei ole nähty sitten muuten Jalasjärvelle. Ensimmäinen lemmikki. No, meillä oli puput Tiuhti ja Viuhti silloin, kun mä olin aivan pieni. Mä en itse muista niistä mitään, koska ne ei ilmeisesti ollut meillä kauhean kovaa, koska mun puoliväli tuli allergiseksi sille niiden puvulle ja sitten niistä luovuttiin. Ensimmäinen lemmikki, minkä mä muistan, on kissa Piuski. Se sai nimensä siitä, koska se ei oikein ole sellainen mauku, vaan sen ainoa mauku, missä äänen oli sellainen säädettävä piu. Tai no siltä se kuulosti, joten siitä myös sen nimikin. Ensimmäinen pelko. Tääkin kysyi äidiltä, niin ilmeisesti mä oon ihan sylivauva ikäinen, kun me ollaan käyty Hilarius hiiri maasta, siis siellä vanhassa. Ja sit siellä on Jedoita, niin se oli vilkuttanut mulle. Niin mä olin pelännyt aivan sikana, mä olin itkeä ja kaikkea. Ja mä googletin Hilarius hiiren nettisivut. Ja sen nimi on ilmeisesti Rouva Koipeliini. Mutta äiti en muista, että se on ollut neiti Nokkonen, joten mä en tiedä. Mutta se on kuitenkin se Hilarius hiiren noita ollut mun ensimmäinen pelko. Ja sen jälkeen niin semmonen jäänyt pelko on hämähäkit. Ja mä pelkään niitä kuollakseni edelleenkin. Ensimmäinen luokanopettaja. No, jos eskarinopettaja ei lasketa, niin sitten Hannele, ykkös-kakkosluokanopettaja Ruovedellä Väärinpojan ala-asteella. Ja se oli ihan mukava, että mä pelkäsin sen jonkin verran ja muutama vuosi takaperin se oli sammunut tunnilla, joten ja mikäli mä käsitin äidin pois sen uutisen jälkeen, niin se oli ilmeisesti aina ryvennyt mun eskarin opettajan kanssa välituntisin, joten mun mielipide siitä muuttui sen jälkeen aika paljon. Ensimmäinen tänään lähetty viesti. No mä otin puolen yön jälkeen, niin ensimmäinen on ollut kuvaviesti WhatsApp-ryhmään, missä mä en ole kauhean edustava. Ja siinä on ollut tekstinä sen jälkeen laitettu chilling with Pepsi Max, pehko ja kone. Ja se pehko on tarkoittanut, että mun hiustelut pystyssä ja kiharalla. Ja se on lähinnä vaan sen takia, kun Pii laittoin sen sinne, että chilling with muumilimuja. Sitten siinä oli jotain muuta, mä en muista mitään. Ensimmäinen puhelin. No mun ensimmäinen puhelin oli ykkösluokalla. Mä jäin sen mun vuotta vanhemman täysveljen kanssa. Ja se oli ihan perus Nokia 330. Me ostettiin siihen Virosta semmoista Delfiin kuorta, joita piti vähän muokata, koska se ei sopinut oikein siihen. Mutta me saatiin ne kuitenkin muokkaamisen jälkeen sopimaan siihen. Tai se nyt kyllä muokkasi, mutta kuitenkin. Ja vuotta myöhemmin sain ensimmäisen aivan oman puhelimen. Mä en nyt muista sitä mallia, enkä mä nyt halua riskeerata omaa henkeäni sillä, että mä olisin hankinut sen alkerrasta. Mutta meillä on yhden se tallella ja se oli äitellä aika pitkän aikaa. Ensimmäinen video YouTubessa. No, tältä mun kanavalta löytyy se edelleen, että se on ollut aika taidoton ponivideo Vilistä, missä mä oon ikävöinyt sitä, koska se oli silloin sen videolavan ylläpidossa olen tässä ratsastuskoululla, missä mä oon käynyt sen jälkeen leirilläkin. Mutta se sitten myytiin sinne yksityispuolelle tosin, tai tuntipuolelle. Mutta kuitenkin se on ollut mun ensimmäinen video ja siitä todella huomaa, että mä en oikein osannut tehdä videoita siihen aikaan. Ensimmäinen tilaaman henkilö. Mä en oikein tiedä, koska alun perin, kun mä oon luonut tämän tilin, niin mun oikeesti pitäisi olla varmaan ainakin mun tieteen mukaan. Ja mulla ei oikein ollut mitään käsitystä YouTubesta, sen käytöstä ja kaikesta muusta. Niin olisiko mun tilannut jonkun Harry Potter-videoiden tekijän kenties
Ariel 333, niin ainakin mä oon sitä seurannut tosi pitkän aikaa, koska se on aivan älyttömän hyvä Potter-videoiden tekijä. Ensimmäinen iso ostos. No mä veikkasin mun vanhaa digikameraa, Olympuksen joku, minkä mä ostin joulukuussa 09. Ja no jos sitä nyt voidaan laskea, niin sitten ainakin varmaan mun ensimmäinen kosketusnäyttöpuhelu, se Samsungin perus kesäkuussa 2011. Joo, silloin. Et jompikumpi niistä. Ensimmäinen ulkomaanmatka. No, mä veikkaisin, että koska mun passi on hommattu vuonna 2002, että se on ollut vuonna silloin syksyllä 2002, ja mä veikkaisin, että se on ollut Lontoossa mun mummin kanssa, kun mun täti asuu siis Lontoossa. Niin me ollaan menty sitten tädin kanssa sinne sen luo asumaan joksikin muutamaksi päiväksi. Mulla ei oikein ole siitä reissusta mitään muistikuvaa muuta kuin, että me käytiin siellä kuuluisessa maailmanpyörässä ja sitten me jokiajelulla ja sitten mä sain siellä kaunottarista hirveästi sen vellinuken ja mä olin kauhean onnellinen. Mä leikin silleen ja sitten mä sain kuitia muroja. Ja mitä mä oon nyt mummilta kuullut tällään jälkikäteen sieltä, niin me oltiin oltu jossain Peter Pan teemapuistossa ja sitten mä olin ollut jossain merirosvolaivassa niin kuin leikkimässä. Ja sitten täti ja mummi oli kääntynyt katseensa ihan vaan joskin kymmeneksen kunnes pois. Niin sitten ei ollut enää taputtanut mua katsella, koska mä olin kiivennyt mastoon. Että mun muistaakseni se on ainakin ollut mun ensimmäinen ulkomaanmatka. Seuraavat on ollut jotain Viroa ja Ruotsia ja Tanskaa. Että en mä oikein muualle edes matkustanut. Ehkä joku päivä taas. Mutta kommentoikaa videota, tykätkää, subatkaa jos haluatte katsella mun naamaa lisää. Eläinvideoita multa ei nyt ainakaan näin näkyminen ole tullut ainakaan yhtä usein kuin vlogeja, koska mä rupean nyt todennäköisesti ainakin yritän, että mä rupean vlogkaamaan vähän aktiivisemmin, koska mulla on tullut mun helvetin harvoin videoita ja nyt on tullut viikolla kun se koko ajan. Mutta niin, että joo, hei hei, näkyillään taas videoiden merkeissä.